Oppitunti 1. Terveelliset ruokailutottumukset. Yritän vähentää sokeristen naposteltavien syömistä ja lisätä aterioihini enemmän hedelmiä ja vihanneksia. Loistava idea. Tuoreet tuotteet ovat täynnä ravintoaineita. Olen samaa mieltä. On uskomatonta, kuinka paljon paremmalta minusta tuntuu, kun syön terveellisemmin. Mistä hedelmistä ja vihanneksista pidät eniten? Rakastan marjoja. Ne ovat makeita ja täyttäviä ilman lisättyä sokeria. Marjat ovat herkullisia. Entä vihannekset? Olen viime aikoina ihastunut paahdettuihin ruusukaaleihin. Paahdettuja ruusukaaleja. Ne voivat olla yllättävän maukkaita. Kyllä. Pieni määrä oliiviöljyä ja mausteet tekevät niistä täydellisiä. Minun täytyy kokeilla tuota. Onko sinulla muita terveellisiä reseptejä? Tykkään tehdä smoothieita pinaatilla ja banaanilla. Smoothiet ovat loistava tapa saada lisää ravintoaineita. Juuri niin. Voit lisätä smoothien lähes mitä tahansa hedelmää tai vihannesta. Entä välipalat? Onko sinulla terveellisempiä vaihtoehtoja? Tykkään napostella porkkanoita ja hummusta. Se on niin virkistävää. Kuulostaa herkulliselta. Pidän omenaviipaleista mantelivoin kera. Se on upea yhdistelmä. Se tyydyttää makean himoa. Tunnen itseni energisemmäksi, kun syön terveellisiä välipaloja. Minä myös. Kyse on parempien valintojen tekemisestä. Tehdäänkö lounaaksi värikäs salaatti? Kyllä. Erilaisilla vihanneksilla täytetty salaatti kuulostaa täydelliseltä. Tässä on terveellisempiä vaihtoehtoja ja herkullisia aterioita. Ehdottomasti. Tehdäänpä hyvin syömisestä nautinnollista. Oppitunti 2. Verkkokaupan käynnistäminen. Luin hiljattain siitä, kuinka yritys loi internetpohjaisen sähköisen liiketoiminnan. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä se tarkalleen ottaen pitää sisällään? Pohjimmiltaan se integroi erilaisia verkkoalustoja liiketoiminnan virtaviivaistamiseksi. Ymmärrän. Sen täytyy tehdä useiden osa-alueiden hallinnasta paljon helpompaa. Juuri niin. Se mahdollistaa paremman kommunikaation ja tehokkuuden. Mutta miten se hyödyttää asiakkaita? Asiakkaat nauttivat saumattomasta kokemuksesta ollessaan vuorovaikutuksessa yrityksen kanssa verkossa. Se on tärkeää. Kätevyys on avainasemassa nykymarkkinoilla. Ehdottomasti. Yritys keskittyy myös yksilöllisiin palveluihin. Personoidut palvelut voivat todella parantaa asiakastyytyväisyyttä. Kyllä. Kokemusten räätälöinti saa asiakkaat tuntemaan itsensä arvostetuiksi. Mitä haasteita heidän mielestäsi oli tätä perustaessaan? Kuvittelen, että tekniset haasteet olivat merkittäviä, etenkin integraation kanssa. Se on järkevää. Teknologia voi olla melko monimutkaista. Heidän on luultavasti myös koulutettava henkilökuntaa uusien järjestelmien käyttöön. Koulutus on välttämätöntä, jotta kaikki ovat samalla sivulla. Uskotko, että tämä malli yleistyy tulevaisuudessa? Uskon niin. Verkkokaupan kasvaessa yritykset sopeutuvat.
On mielenkiintoista nähdä, miten sähköinen liiketoiminta kehittyy. Olen samaa mieltä. Tämä voisi muokata kaupan tulevaisuutta merkittävästi. Kohti innovatiivisia ratkaisuja ja sähköisen liiketoiminnan tulevaisuutta. Oppitunti 3. Matkakertomuksia. Olen utelias, missä kaupungeissa olet käynyt? Olen käynyt New Yorkissa, Chicagossa ja Lontoossa. Nuo ovat fantastisia kaupunkeja. Mistä pidit eniten New Yorkissa? Energia on uskomatonta. Aina tapahtuu jotain. Olen samaa mieltä. Kävitkö Times Squarella? Kyllä. Se oli häikäisevä kaikkine valoineen ja ihmisineen. Entä Chicago? Mikä siellä kiinnitti huomiosi? Arkkitehtuuri on upeaa. Rakastin korkeita pilvenpiirtäjiä. Chicago tunnetaan kauniista siluetistaan. Oletko osallistunut arkkitehtuurikierroksille? Kyllä. Liityin veneretkelle jokea pitkin. Se oli mahtavaa. Kuulostaa ihastuttavalta. Olen kuullut, että näköala veneestä on upea. Niin todellakin. Ja opas kertoi kiehtovia tarinoita rakennuksista. Minun täytyy käydä Chicagossa jonain päivänä. Kerro nyt minulle Lontoosta. Lontoo on täynnä historiaa. Nautin museoissa käymisestä. Onnistuitko näkemään British Museumin? Kyllä. Se oli vaikuttava, esineistöineen kaikkialta maailmasta. Sen on täytynyt olla ikimuistoinen kokemus. Niin todellakin. Jokaisella kaupungilla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Haluaisin kuulla lisää matkoistasi jonain päivänä illallisen äärellä. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Minulla on paljon tarinoita jaettavana. Kohti tulevia seikkailuja ja lisää matkakertomuksia. Oppitunti 4. Järvien ja yhteyksien tutkiminen. Tiesitkö, että Mason of Lake Sinclair on varsin kiehtova? Olen kuullut siitä. Sinclair-järvi on yhteydessä St. Clair-järveen. Kyllä. Ja St. Clair-järvi on sitten yhteydessä Erijärveen Detroitjoen kautta. Mielenkiintoista. Se luo kauniin vesiväyläjärjestelmän. Juuri niin. Se tarjoaa loistavat veneily- ja kalastusmahdollisuudet. Voin kuvitella, kuinka vilkasta siellä täytyy olla kesällä. Ehdottomasti. Ihmiset kerääntyvät parveilemaan nauttimaan vedestä ja luonnosta. Oletko koskaan käynyt Erijärvellä? Olen. Auringonlaskut Erijärven yllä ovat henkeä salpaavat. Haluaisin kovasti nähdä sen. Mitä aktiviteetteja teit siellä? Kävin melomassa kajakilla ja maistoin jopa paikallisia mereneläviä. Kuulostaa täydelliseltä päivältä. Tuoreet merenelävät järven rannalla ovat herkullisia. Kyllä. Suosittelen kokeilemaan ahventa, se on melko suosittu. Pidän sen mielessä vierailuani varten. Sinun pitäisi. Koko alue on loistava ulkoiluaktiviteetteihin. Pidän myös patikoinnista. Onko näiden järvien ympärillä polkuja? Kyllä.
Alueelta löytyy useita polkuja, joilta avautuvat upeat näkymät vedelle. Haluaisin kovasti tutkia noita polkuja. Luonto virkistää minua aina. Niin on. Veden läheisyydessä oleminen rauhoittaa. Kohti tulevia seikkailuja järvien parissa. Ehdottomasti. Suunnitellaan matka, jolla koemme kaiken. Oppitunti 5. Ammatillinen kasvu. Koin työpajan erittäin arvokkaaksi ammatillisen kehitykseni kannalta. Olen iloinen, että näet asian noin. Se tarjosi niin paljon hyödyllisiä oivalluksia. Juuri niin. Puhujalla oli käytännön vinkkejä taitojemme parantamiseksi. Arvostin erityisesti tehokasta viestintää käsittelevää osiota. Viestintä on avainasemassa kaikilla työpaikoilla. Sillä voi olla valtava merkitys. Olen samaa mieltä. Aion ottaa nuo tekniikat käyttöön välittömästi. Loistava idea. Johdonmukaisuus on elintärkeää kehittymisen kannalta. Onko sinulla erityisiä tavoitteita, jotka haluat saavuttaa työpajan jälkeen? Kyllä. Haluan keskittyä verkostoitumiseen tehokkaammin. Verkostoituminen voi avata monia ovia. Se on välttämätöntä urakehitykselle. Ehdottomasti. Jatkan hissipuheeni harjoittelua. Se on fiksu veto. Hyvä myyntipuhe voi jättää pysyvän vaikutuksen. Entä sinä? Onko sinulla jotain tavoitteita mielessäsi? Haluan parantaa johtamistaitojani. Johtamistaidot ovat uskomattoman arvokkaita. Miten aiot tehdä sen? Etsin työssäni mahdollisuuksia johtaa pieniä projekteja. Tuo on loistava lähestymistapa. Kokemus on paras opettaja. Juuri niin. Pidän työpajan vauhtia yllä. Nyt on aika kasvaa ja oppia jatkuvasti. Oppitunti 6. Luova yhteistyö. Erinomainen ehdotus. Voimme saada ideoita seuraaviin luoviin projekteihimme. Olen samaa mieltä. Yhteistyö usein herättää uutta inspiraatiota. Millaista projektia olet ajatellut? Mietin sekatekniikalla tehtyä taideteosta. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä materiaaleja haluat käyttää? Haluaisin käyttää kangasta ja paperia. Ne lisäävät tekstuuria. Tekstuurit voivat herättää teoksen eloon. Oletko miettinyt teemaa? Kyllä. Ajattelen luonnon tutkimista yhtenä teemana. Luonto on kaunis inspiraation lähde. Rakastan tuota ajatusta. Entä sinä? Mikä projekti sinulla on mielessäsi? Olen kiinnostunut luomaan kaupunkimaisemista inspiroituneen maalaussarjan. Kaupunkikuvaukset ovat eloisia. Niillä voi vangita niin monia erilaisia tunnelmia. Juuri niin. Haluan kokeilla värejä ja perspektiivejä. Kuulostaa jännittävältä. Haluaisitko yhdistää ideamme? Ehdottomasti. Sekatekniikalla toteutettu kaupunkikuva voisi olla kiehtova.
Kuvittele, että yhdistät kangastekstuurit maalattuihin taustoihin. Se loisi ainutlaatuisen visuaalisen kokemuksen. Pohditaanpa asiaa lisää ja hahmotellaan yhdessä joitakin käsitteitä. Hieno idea. Voimme kerätä materiaaleja ja katsoa, mikä toimii parhaiten. Odotan innolla tätä luovaa matkaa. Minä myös. Tässä inspiroidaan toisiamme ja luodaan jotain upeaa. Oppitunti 7. Tietoinen läsnäolo ja rentoutuminen. Olen viime aikoina keskittynyt hengitykseeni ja purkanut jännitystä. Kuulostaa upealta. Mitä tekniikoita käytät? Harrastan syvähengitysharjoituksia rauhoittaakseni mieltäni. Syvähengitys on uskomattoman tehokasta. Entä sinä? Olen harjoitellut tietoista läsnäoloa. Se auttaa minua pysymään läsnä. Mindfulness on loistava työkalu. Miten sisällytät sen päivääsi? Yleensä varaan aamuisin muutaman minuutin meditaatiolle. Tuo on fiksu tapa aloittaa päivä. Minunkin pitäisi kokeilla tuota. Ehdottomasti kannattaa. Se luo positiivisen tunnelman tulevaan päivään. Unohdan usein pitää taukoja. Mindfulness voisi auttaa minua hidastamaan. Kyllä. Jopa muutama keskittymisen hetki voi tehdä eron. Aion pyrkiä harjoittamaan mindfulnessia säännöllisemmin. Mitä aktiviteetteja pidät rentouttavimpana? Tykkään kävellä luonnossa, se auttaa kirkastamaan ajatuksiani. Luonnossa liikkuminen on loistava tapa rentoutua. Niin todellakin. Tunnen olevani yhteydessä ympäristööni. Luonnolla on rauhoittava vaikutus mieleen ja kehoon. Ehdottomasti. Yhdistän kävelylenkkini mindfulnessiin. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Aloitetaan rentoutumismatkat. Oppitunti 8. Vilkkaan festivaalin navigointi. Minun pitäisi olla todella varovainen, etten astuisi kenenkään tai minkään päälle täällä. Olen täysin samaa mieltä. Paikka on aika täynnä. Se on kuin labyrintti, jossa on paljon ihmisiä ja kojuja. Kyllä. Minun täytyy varoa askeleitani ja suunnistaa viisaasti. Oletteko nähneet vielä mielenkiintoisia kojuja? Huomasin kojun, jossa myytiin käsin tehtyjä koruja. Se näytti kauniilta. Käsin tehdyt korut kuulostavat ihanilta. Arvostan ainutlaatuisia kappaleita. Minä myös. Täytyypä tarkistaa, kun on enemmän tilaa. Hyvä idea. Mitä muuta toivot näkeväsi tänään? Haluaisin löytää herkullisia ruokavaihtoehtoja. Ruoka on välttämätöntä festivaaleilla. Millä tuulella sinä olet? Kaipaan jotain tulista, ehkä katutakoja. Takot ovat loistava valinta. Ne ovat aina festivaalien suosikkeja. Juuri niin. Entä sinä? Mitä haluat kokeilla? Ajattelin etsiä jotain herkullista popcornia. Kuulostaa hauskalta. Makuja on niin paljon, mistä valita. Olen samaa mieltä. Minun täytyy maistella muutama ennen kuin päätän.
Jatketaanpa matkaa ja tutustutaan festivaaliin tarkemmin. Kyllä. Mutta varotaan, ettemme törmää kehenkään. Ehdottomasti. Nyt nautitaan festivaaleista ilman kommelluksia. Todellakin. Ottakaamme kaikki irti tästä eloisasta kokemuksesta. Oppitunti 9. Taloudellinen ennustaminen. Mikä on ennuste seuraavalle neljännekselle? Voittojen odotetaan kasvavan merkittävästi. Erinomaisia uutisia. Mitkä tekijät vaikuttavat tähän kasvuun? Parannetut myyntistrategiat ja uusi markkinointikampanja ovat olleet tehokkaita. Olen iloinen kuullessani tuon. Olemmeko jo nähneet kampanjan tuloksia? Kyllä, alustavat raportit osoittavat kohdeyleisömme myönteistä vastaanottoa. Se on lupaavaa. Uskon, että olemme oikealla tiellä. Ehdottomasti. Meidän tulisi jatkaa näiden trendien tarkkaa seuraamista. Onko olemassa mahdollisia haasteita, jotka meidän tulisi ottaa huomioon? Meidän tulisi olla varovaisia toimitusketjujen häiriöiden suhteen. Tuo on pätevä pointti. Meidän on varmistettava, että varastotasomme pysyvät vakaina. Juuri niin. Ennakoiva lähestymistapa auttaa meitä välttämään ongelmia. Kuinka usein meidän tulisi tarkastella taloudellisia ennusteitamme? Suosittelen kuukausittaisia tarkastuksia pysyäksesi ajan tasalla mahdollisista muutoksista. Kuulostaa järkevältä. Jatkuva seuranta on avain menestykseen. Olen samaa mieltä. Se auttaa meitä tekemään tarvittaessa oikea-aikaisia muutoksia. Onnea menestyksekkääseen ensi vuosineljännekseen ja kasvaviin voittoihin. Oppitunti 10. Kuntotavoitteiden asettaminen. Mitkä ovat kuntotavoitteesi tälle vuodelle? Ehdottomasti. Haluan parantaa yleistä voimaani ja kestävyyttäni. Kuulostaa upealta. Voimaharjoittelu voi olla erittäin hyödyllistä. Kyllä. Luulen, että se auttaa minua tuntemaan oloni energisemmäksi koko päivän. Olen täysin samaa mieltä. Mihin erityisiin harjoituksiin aiot keskittyä? Haluan sisällyttää painonnoston rutiiniini. Painonnosto on loistava tapa rakentaa lihaksia. Oletko nostanut painoja aiemmin? Vähän, mutta haluan lisätä itseluottamustani raskaammilla painoilla. Se on fiksu tavoite. Voin auttaa sinua tekniikoiden kanssa, jos haluat. Arvostaisin sitä. Treenikaveri on aina hyvä olla. Entä sinä? Onko sinulla tiettyjä kuntotavoitteita, jotka haluat saavuttaa? Haluan juosta puolimaratonin vuoden loppuun mennessä. Se on kunnianhimoinen tavoite. Oletko jo aloittanut harjoittelun? Kyllä. Aloitin juoksuohjelman viime kuussa. Se on erinomaista. Johdonmukaisuus on avainasemassa maratonin harjoittelussa. Ehdottomasti. Lisään etäisyyttä vähitellen joka viikko. Pärjäät kyllä loistavasti. Muista kuunnella kehoasi treenatessasi. Kiitos. Pidän huolen siitä, että vältyn loukkaantumisilta. Nyt yhdessä saavutamme kuntotavoitteemme tänä vuonna.
Oppitunti 11. Ostostoiminnan kehitys. Verkko-ostosten kätevyys on todella hämmästyttävää. Totta. Se säästää niin paljon aikaa ja vaivaa. Lisäksi voit tehdä ostoksia mukavasti kotoa käsin. Juuri niin. Ei tarvitse jonottaa ruuhkaisissa kaupoissa tai pitkissä jonoissa. Ja hintoja voi helposti vertailla eri verkkosivustojen välillä. Kyllä. Se tekee parhaiden tarjousten löytämisestä paljon helpompaa. Myös toimitusvaihtoehtoja on lisätty. Olen huomannut sen. Saman päivän toimitus on varsin vaikuttavaa. Niin todellakin. Voit tilata jotain aamulla ja saada sen illaksi. Tuo mukavuus muuttaa täysin tapamme tehdä ostoksia. Mietin, sopeutuvatko perinteiset kaupat tähän trendiin. Heidän on ehkä parannettava asiakaskokemustaan kilpaillakseen. Ehkä he voisivat tarjota yksilöllisempiä palveluita. Loistava idea. Personoidut ostokokemukset voisivat houkutella enemmän asiakkaita. Tai he voisivat keskittyä ainutlaatuisten myymälätapahtumien luomiseen. Kyllä. Kiinnostavat kokemukset voivat karkottaa ihmiset verkko-ostosten tekemisestä. On mielenkiintoista nähdä, miten vähittäiskaupan maisema kehittyy. Ehdottomasti. Shoppailun tulevaisuus on täynnä mahdollisuuksia. Tässä on aika hyväksyä muutos ja nauttia molempien maailmojen parhaista puolista. Oppitunti 12. Aamurutiinit. Se on ymmärrettävää. Oletko nyt valmis lähtemään? Kyllä olen. Älkäämme unohtako kahvia matkan varrella. Ehdottomasti. Hyvä kuppi kahvia voi tehdä kaiken eron. Olen samaa mieltä. Se auttaa minua heräämään ja keskittymään. Mikä on suosikki kahvityyppisi? Nautin klassisesta cappuccinosta. Se on täydellisesti tasapainoinen. Cappuccino on loistava valinta. Pidän enemmän vahvasta espressosta. Espresso on rohkeaa. Siinä on todellakin potkua. Kyllä. Tykkään aloittaa päiväni pienellä energiapiikin kera. Onko sinulla täällä päin suosikkikahvilaa? Kadun varrella on ihana paikka. Heidän kahvinsa on erinomaista. Olen kuullut paljon hyvää tuosta kahvilasta. Tulet rakastamaan sitä. Heillä on myös herkullisia leivonnaisia. Leivonnaiset sopivat täydellisesti kahvin kanssa. Todellakin. Voimme nauttia hörkusta samalla, kun juttelemme kokouksesta. Kuulostaa upealta suunnitelmalta. Olen innoissani. Kohti tuottavaa päivää, jota hyvä kahvi vauhdittaa. Oppitunti 13. Hallituksen ohjelmien ymmärtäminen. Näiden hallituksen ohjelmien tuottamat mallit ovat ratkaisevan tärkeitä kanadalaisille. Olen täysin samaa mieltä. He tarjoavat tarvittavaa tukea eri osa-alueilla. Kyllä. Terveydenhuolto, koulutus ja asumisohjelmat ovat välttämättömiä. Niin ne todellakin ovat. Miten mielestäsi nämä mallit auttavat yksilöitä?
Ne tarjoavat viitekehyksen tietoon perustuvien päätösten tekemiseen resursseista. Juuri niin. Se auttaa kanadalaisia ymmärtämään oikeuksiaan ja etujaan. Onko olemassa tiettyjä ohjelmia, joilla on mielestäsi erityisen suuri vaikutus? Universaali terveydenhuoltomalli on varsin vaikuttava. Se varmistaa, että kaikilla on pääsy lääketieteelliseen hoitoon. Se on merkittävä etu. Terveyden ei pitäisi koskaan olla etuoikeus. Arvostan myös koulutusrahoitusohjelmia. Ne auttavat apua tarvitsevia perheitä. Ehdottomasti. Koulutus on elintärkeää henkilökohtaiselle ja kansalliselle kasvulle. Entäpä asuntohankkeet? Niilläkin on ratkaiseva rooli. Kyllä. Ne tarjoavat kohtuuhintaisia asumisvaihtoehtoja pienituloisille perheille. On hienoa nähdä, että hallitus on puuttunut näihin kriittisiin ongelmiin. Onko mielestäsi osa-alueita, joilla on parantamisen varaa? Mielestäni näistä ohjelmista tarvitaan lisää tietoisuutta. Hyvä pointti. Monet ihmiset eivät ehkä tiedä, mitä on saatavilla. Ehkäpä yhteisötyö voisi auttaa kuromaan umpeen tätä kuilua. Kyllä. Kansalaisten osallistaminen voi johtaa resurssien parempaan hyödyntämiseen. Tässä on tarkoitus ymmärtää ja parantaa näitä tärkeitä ohjelmia. Ehdottomasti. Yhdessä voimme ajaa positiivista muutosta. Oppitunti 14. Kovan työn havaintoja. Katselin pienen, paksut kovettumat molemmissa käsissä olevan miehen työskentelevän 15 ja 16 tuntia päivässä. Kuulostaa intensiiviseltä. Mitä hän oikein teki? Hän teki käsityötä ja rakensi uutta rakennusta. Se vaatii paljon voimaa ja omistautumista. Niin todellakin. Ihailin hänen työmoraaliaan. On inspiroivaa nähdä jonkun olevan noin omistautunut työlleen. Ehdottomasti. Se sai minut pohtimaan kovan työn arvoa. Olen samaa mieltä. Monet ihmiset eivät ymmärrä tällaisten tehtävien taustalla olevaa vaivaa. Juuri niin. Nuo kovettumat kertovat omistautumisen ja sinnikkyyden tarinaa. Mietin, mikä motivoi häntä tekemään niin pitkiä päiviä. Ehkä hänellä on tavoitteita, joita hän pyrkii saavuttamaan. Hyvä pointti. Kova työ johtaa usein menestykseen. Niin todellakin. Tunnen itseni motivoituneeksi tekemään kovemmin töitä. Minä myös. Tällaiset tarinat muistuttavat meitä vaivannäön tärkeydestä. Kyllä. Meidän pitäisi arvostaa sitä työtä, joka kaikkeen panostetaan. Ehdottomasti. Jokaisella työllä, olipa se kuinka pieni tahansa, on oma merkityksensä. Tässä on kunnianosoitus kovalle työlle ja sitä tekeville ihmisille. Oppitunti 15. Ostosmieltymykset. Käyn yleensä tavarataloissa. Niillä on laaja valikoima tuotteita. Se on totta. Löydät lähes mitä tahansa yhdestä paikasta. Juuri niin. Rakastan sitä, miten kätevää on saada kaikki saman katon alle. Minkä tyyppisiä tavaroita yleensä ostat sieltä? Etsin usein vaatteita ja kodintarvikkeita. Nuo ovat loistavia valintoja.
Tavarataloissa on usein hyviä alennusmyyntejä. Kyllä. Arvostan hyvien tarjousten löytämistä laadukkaista tuotteista. Pidätkö mieluummin ostoksista myymälässä vai verkossa? Nautin myymälässä asioimisesta. Se on mukaansa tempaavampaa. Olen samaa mieltä. Vaatteiden sovittaminen ennen ostamista on tärkeää. Lisäksi tykkään nähdä tavarat paikan päällä ennen ostamista. Tuo on fiksu lähestymistapa. Entä sinä? Ostan yleensä netistä mukavuuden vuoksi, etenkin lahjoja ostaessani. Verkkokauppa on erinomainen tapa vertailla hintoja nopeasti. Totta. Mutta kaipaan myymälässä ostamisen tuntua ja tuntumaa. Se on ehdottomasti erilainen. Mielestäni molemmilla menetelmillä on puolensa. Kyllä. Se riippuu tilanteesta ja siitä, mitä etsit. Oletko löytänyt uusia kauppoja viime aikoina? Kävin uudessa kestävään muotiin erikoistuneessa butiikissa. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Kestävästä muodista on tulossa melkoisen suosittua. Niin on. Arvostan brändejä, jotka asettavat eettiset käytännöt etusijalle. Täältä löydät upeita tuotteita, niin verkosta kuin myymälästäkin. Ehdottomasti. Jatketaanpa tutkimista ja uusien suosikkien löytämistä. Oppitunti 16. Uskonnolliset konfliktit historiassa. Minusta on kiehtovaa, että monet pysyivät katolilaisina Irlannissa 1600-luvulla. Kyllä. Paineista huolimatta heidän uskonsa oli uskomattoman luja. Oliver Cromwell yritti tehdä Irlannista protestanttisen ajamalla katolilaiset pois maasta. Se oli melko rohkea veto. Sen on täytynyt aiheuttaa merkittävää myllerrystä. Ehdottomasti. Hänen tekonsa johtivat laajaan kärsimykseen ja konflikteihin. Voin vain kuvitella, kuinka vaikeaa se oli katoliselle yhteisölle. Kyllä. Monet kohtasivat vainoa ja joutuivat pakenemaan kodeistaan. Se on karu muistutus siitä, miten uskonnolla voi olla syvällinen vaikutus elämään. Todellakin. Uskonnon vapauden puolesta käyty taistelu on muokannut monia kansoja. Mikä mielestäsi motivoi Cromwellia hänen pyrkimyksissään? Uskon, että hän pyrki yhdistämään Englannin protestantismin alaisuuteen. Se on järkevää. Hän piti sitä keinona vahvistaa valtaansa. Hänen menetelmänsä olivat kuitenkin usein ankaria ja raakaa. Kyllä. Historia usein osoittaa meille äärimmäisyyksien seuraukset. Mietin, miten katolinen yhteisö reagoi tällaiseen sortoon. Monet taistelivat vastaan monin eri tavoin pyrkien säilyttämään uskonsa. Heidän sinnikkyytensä on kiitettävää. Usko voi olla voimakas voima. Ehdottomasti. Se voi yhdistää ihmisiä vastoinkäymisten edessä. Tässä on tarkoitus ymmärtää historiamme monimutkaisuus. Oppitunti 17. Unelmoi isosti. Nukkekodissa asuminen olisi vaarallista, mutta ajattele, mitä kaikkea voisit tehdä. Se on totta. Teekutsuja voisi järjestää pienillä huonekaluilla. Juuri niin. Ja kuvittele kaikki hauskat sisustusmahdollisuudet.
Näen sen nyt, miniatyyrimaalauksia seinillä. Ja pieniä kasveja kaikkialla. Se tuntuisi sadulta. Entä keittiö? Nukkekodin keittiö olisi ihastuttava. Kyllä. Miniatyyrikakkujen ja keksien leipominen olisi ihastuttava kokemus. Millainen pieni uuni olisi? Todennäköisesti tosi söpö. Se olisi ehdottomasti ainutlaatuinen kokkausseikkailu. Ainutlaatuisuudesta puheen ollen, entäpä puumajassa asuminen? Puumaja olisi mahtava. Kuvittele näkymä sieltä ylhäältä. Kyllä. Saatat tuntea olevasi kuin omassa pienessä maailmassasi. Lisäksi olisit luonnon ympäröimänä. Se kuulostaa virkistävältä. Näen jo lintujen laulun ja lehtien kahinan. Se olisi täydellinen pakopaikka kaupungista. Ja voisit hankkia köysitikkaat hauskaksi sisäänkäynniksi. Kuulostaa jännittävältä. Minun pitäisi harjoitella kiipeilytaitojani. Se varmasti pitäisi sinut aktiivisena ja seikkailunhaluisena. Nyt unelmoidaan isosti ja tutkitaan luovia asuintiloja. Oppitunti 18. Ruokaostokset yhdessä. Minun täytyy ottaa paketti pastaa illalliseksi. Totta kai. Minäkin hankin ne. Minkä tyyppistä pastaa pidät parempana? Rakastan penneä. Siinä kastike pysyy todella hyvin. Penne on loistava valinta. Ajattelin kuitenkin spagettia. Spagetti on klassikko. Ehkä voisimme käyttää molempia. Kuulostaa hauskalta idealta. Pastasekoitus voisi olla mielenkiintoinen. Juuri niin. Se tuo vaihtelua ateriaamme. Pitäisikö meidän lisätä myös tuoreita kasviksia? Kyllä. Tuoreet vihannekset parantavat makua upeasti. Ajattelen paprikoita ja pinaattia. Mitä mieltä sinä olet? Nuo ovat täydellisiä. Ne lisäävät väriä ja ravintoa. Otan mukaan myös valkosipulia ja sipulia. Hienoa. Valkosipuli nostaa aina pastaruokien makua. Niin on. Entä kastike? Pidätkö enemmän marinarasta vai pestosta? Olen peston ystävä. Se on niin aromaattinen ja herkullinen. Pestoa siis. Älkäämme unohtako juustoa täytteeksi. Kyllä. Raastettu parmessaani on täydellinen viimeistely. Luomme yhdessä ihanan aterian. En malta odottaa. Ruuanlaitto kanssasi on aina ilo. Kohti herkullista illallista ja mahtavaa seuraa.